Nyt. Otan tuolta vähän vauhtia ja otetaan niin siinä sitten kun mä tästä niin temasen, niin sitten näissä vähän ehkä lähemmäs. Täältä tulee nyt sitten Raisu Karju vetäsee, tässä on maailmanennätysyritys Hyttyssarjassa paraikaa niin ajankohtaisena. Tätä tullaan niin eville. Ai, tässä olisi tullut. Sinne meni. Ja uusi ennätys. Nimittäin näitä ei ole virallisesti aikaisemmin noteerattu Hyttyssarjassa. Saatanpa tuoreeltaan yrittää jo parantaa kyllä mainitusta, mutta jätetään myöhempään. Laitetaan tämä itse asiassa tein semmoisen jäynän, että vienkin tämän heittovälineen roskikseen, niin ei kukaan muu pääse enää yrittää parantaa tällä virallisella suoritusvälineellä. Joo, homma hoidettu.